Jaha, sit tuli ilmeisesti taas tämmönen pakollinen taistelu, josta ei voi paeta. Jep. Joo, nämä on kaikki pakko mätkiä, joo. Siltä vaikuttaisi pakollisia taisteluja. No, ei se nyt mitään haittaa, jos me vähän levutetaan. Tai ei levuteta, mutta siis tällainen niin kuin luontaisesti. Bosseistahan tässä pelissä ei lainkaan saakkaan XP. Saa vaan AP:tä. Mikä on ihan järkeenkäypää siitä dynaamisen leveloinnin systeemin kautta ajateltuna. Iltaa, Tekmu. Näitä näyttääkin tulevan ihan reilusti. Loppus nyt jo. Taitaa olla vika. Joo, tämähän näyttääkin vähän erilaiselta itse asiassa. Mikä se oli? Blitzer vai? Oho, 117. Not bad. Mitä? Mitä? Töykee. Tuli tommonen liike, joka veti kahdelta hahmolta ilmeisesti automaattisesti ykkös, tai niinku jätti yhden HP:n. Iltaa, Snuff. Juu. Say again. Kyllä kiiripäsi. Niinhän se teki. Joo, siitä vaan kato laidalle. Let's go. No niin. Joo, tää on Final Fantasy 8. Kyllä. Tervetuloa seuraa striimiä. Pahoksen lagun. Loistava. Heittää kaverit vaan siitä
kielekkeen reunan ylittäjä. Itse yrittää kivuta alas. Näin. Jaha, pitäisikö sitä? Ei tarvinnut mitään puhutella. If it were just me, I could tell others it was a crazy dream. No niin. Minkä suuntaan sitä nyt sitten? Mistä sitä nyt vaihtoi tätä? Ah, tosta. No niin, kuvakulmaa, niin näkee vähän. Ah, no se on varmaan tää tässä. Garden. Ah, selfie on vähän heikossa hapessa. Pitäisikö meidän vähän parannella? Noin. En osaa sanoa, kun muistan niin huonosti tätä. Mutta taidan kuitenkin muistaa hahmon. Tän Irvinen. Pystytäänkö me juttelee täällä? Which academy are you from? You sure don't look like students from Galvaidia Garden. No joo, ei. Kyllä, täällä pelataan Final Fantasy 8. Tervetuloa. No niin. Tampereelle. Irvinen yrittää olla naisten mies. Eikö se sitten ole? Taas kerran, mä en muista. No, ei tässä ei pysty tekemään mitään, okei. Okay. Jaha. Täällä pystyy kai tekemään mitään. No, ihan sama. Asettelee vähän kaihtimia. Juu. Mä luin ensin kaiuttimia, sit on... Joo. Kaihtimia. Juu. Rinoa taisi antaa vähän Squallille nekkuu. Jaa. Attention, seed party from Balan Garden, please wait in the second? Oliko second floor? Mistä pääsee kakkoskerrokseen? Juu. Vaan keksitään mistä... Ei sinne. No okei, ei tänne. Noni, onko se sitten tonne oikealle vai? Niinku tänne. Selvä. Olisiko se tää? Tää luokkahuone, nää. Onko se tää?
vai ihan vaan käytävää pitemmälle. Tää on joku niinku luistelurata, en mä tiedä. This areas of limits. Yes, second floor reception room, kun vaan tiedän. The reception room isn't here, go back down the hall and turn right. Okei. Okay. Go back down hall and turn right. No jos täältä käännytään, onhan se sitten. On se sitten täällä. Okei. Mennään sinne siis. Jaha, no niin, joo, portaat, kiva. Olisiko se täällä? Eka ovi, niin, juu, kyllä. No ei kai sanonut mitään. Mä en muista mitään. Mä en taas muista mitään. Muistat sä enemmän kuin mä? En oo pelannut korttipelejä. The attack on the president in Timber was classified as an independent action. There was an official notice from the Galvadian government saying that Balam Garden is not being held responsible. Joo. Juu, on IG. Tosin äärimmäisen vähäisellä käytöllä. Joo, kyllä munkin mielestä FF7 on silti parempi. Kyllä. Sellas vie tota... No. Selfielle. Selfie. You really hated Cypher, didn't you? So, yeah. No niin. Mikäs me nyt mennään? Lock 3. Jähä. Takas alkuun. Okei. Okay.
miksi tässä pelissä ei kerrota mitään, mihin pitää mennä? Ja palkka tuli. 7000 gili gilahti. Miksi tästä tyypistä, joka on tässä niin vasemmalla puolella, miksi tästä tulee niin Final Fantasy 10-vibat? Kaikista noista sen liikkeistä. Mulla tulee wakka mieleen. Niin, mulla tulee wakka siis mieleen. Niin on se aika lähellä. Just olit sanomassa ton huankan pikkuserkku. Mennäänkö me vielä enemmän takaisin alkuun? Joo, in front gate. Okei. Okay. Fujin ei turhia höpötä, no ei. Okay, it's time to meet, let's go. Jaa. Täällä paikassa on ykköslevyllä tässä kuitenkin vielä. Tai niin, niin sanotusti ykköslevyllä. Ollaan, että... En mä tiedä, mä en osaa sanoa, onko tää nyt puolessa välissä ykköslevyä vai miten tää mahtaa olla. Martin. Okei. Selvä. Hyvä kuulla. Saadaanko me taas lukee semmonen kirje, jossa Sid juoksentelee taustalla ympäriinsä. Se olisi hauskaa. Jaha, nyt tulee sitten Irvine. Sniper. Elite Sharpshooter. Irvine Kineas. Noni. Thank you.
failure is not an option. Bang! Jaha, pitäisikö sille jutskata? Rubes. Assassinate the sorceress. Hetkinen, mä mietin, että onks meillä edes kaikki GFI vielä aktivoituna tiimille. Mä en muuten varma ollenkaan tosta asiasta. Täytyykin tsekata. Ai ykköslevyn loppupuolella. Come on, Irvin. Läpinäkyvää. That's no good. Selme otetaan, mutta sitten me otetaan myös hetkinen. Excel vielä oo. Joo, selfiä meillä on jo ollut. Kyllä, kyllä. Levy päättyy siihen, kun Edea ampuu Squallia jäällä. Ahaa, okei. Okay. Kohta saat uuden, kun menet koodia hakeen. Ah, niin siis uuden GF:n. Okei. Uudet GF:t aina kivoja. Joo, tolla mennään. Rakkautta sekin on. Niin, kyllä me uusi tyttöystävä käydään hakemassa. Totta kai me käydään. Kerrotte vaan, miten se siis... Miten se oli, kun menet koodia hakee. Onko se täällä Gardenissa vai jossain Gardenin ulkopuolella? Ei sunkaan tässä nyt opeteta tämmöistä mekaniikkaa, mitä mä oon joutunut tekemään jo monta kertaa. Brothers, aha. Brothers, tyttöystävä, selvä. Jaa, no niin. Eiköhän me tallenneta tähän väliin. Sitten pohditaan, että mihin suuntaan meidän pitäisi lähteä. Taaskaan tämä peli ei kertonut mun mielestä yhtään mitään siitä, että mihin me ollaan edes menossa muuta kuin
tätä sorceressia assassinoimaan. Mutta mitään muuta ei kerrottu. Siirry Twitchin puolelle. Tervetuloa. Vitsi, tää kamerakin on niinku... Miks sen on pakko kääntää se tollain? Mä en näe mitään. Täällä olis juna ja... tuolta me tultiin. Ja tonne ei pääse. Noni, sit se on aika simppeli. Niin, tää ei oo kauhean hyvä kyllä. Mun mielestäni. Verrattuna esimerkiksi tohon world mappiin tuossa Final Fantasy 7. Onks juna se oikea kohde vai toi auto? Kumpaan meidän pitää mennä? Muistaaks joku? No. Come on you guys. Telli nukkuu nyt sen aikaa, että junaan. Junaan, mut mun ei voi luottaa. Hei, uusi random battle. Aina GF pitää tarkistaa. Vanhojen GFien liitokset. Berserk. Ei, huono homma. Missä? Ei, hei. Jäätetään. No niin, mennäs kattoo. Elikkä. Ei täältä vaan siis Junctioneista. No niin, Quetzalcoatlilla meillä oli täällä niinku ilmeisesti laittamatta. HP:hen pistetään Cure It, Vitalityyn laitetaan. No. Fire It Magickiin. Vaikka sitten noi Thunderit. Ability Magic GF ja Draw. Cardki olisi tietenkin ihan hyvä, mutta tota... No joo. Mitäs täällä on? Magic, noin. Sitten Junction GF. Täällä on ihan ok. Ihan ok setit, mutta tsekataan vielä noin abilityt. Itse asiassa, pitäisikö meidän palata vielä tänne ja ottaa abilityyn tänne toi card? Koska eikö sillä lailla ollut, että jos hirviön muuttaa kortiksi, niin silloin siitä ei saa expaa? Miten nuo GF:t on jo level 100? No, sitä kutsutaan power levelaamiseksi. It's the only way. Morjesta, Osmus. Niin tota ei pysty. Joo, okei, selvä. Paitsi että... Oliks täällä abilityt kunnossa? Joo. Ja täällä. Ja täällä. Kyllä, kaikki on ok. Noni. Mitä? Mä silloin kato, kun oli Safer-tiimissä siellä... Siellä tehtävässä, minkä lopulla kohdataan se... hämähäkkirobotti, niin mä siellä kehitin sillä lailla, että mä olin... tyrmännyt noin kaksi muuta ja tota, kehitin nää tosiaan 100-tasolle nää alkuperäiset 3 GF. No niin. Joo. Tonne, laiturille. No niin, aivan.
Juu, se kyllä, vaikka siinä menee vähän aikaa, niin kyllä se niinku hyödyttänyt on taisteluissa, täytyy sanoa, että olo on aika OP ollut monissa taisteluissa. Joko taas 3 tonnia. Järkkyjä hintoja lipuista. I cannot handle this. Kyllä, taas lähti rahat. Taas lähti rahat, mutta onneksi on kuppi. No niin. Let him be. Mitä pitää tehdä? No pitääkö täältä yrittää poistua? Joo. All right. Jaha, no niin, juu, ymmärrän. Hyvä työt. Yeah, right. Yes, hei, kiitos kun olit mukana. Aika hyvä nyrkinisku.
Niin, niin, aivan. Niin kuin se julkaistaan siis Xbox Oneille ja PS4:lle, oliko se huhtikuussa vasta vai? Joka tapauksessa aika paljon jälkikäteen niihin muihin verrattuna. Okei. Rino on isipappa. The Tomb of the Unknown King to the northeast. All you have to do is go there. It's real simple, but you have to bring back proof that you were there. A code number. A code number. No niin, sieltä me saadaan siis se Brothers. We came all the way out here for some stupid test of courage. Who does he think we are? There are many students like yourself who wish to call on General Carraway. There was a student from Galvadia Garden yesterday who has yet to return from the test at the Tomb of the Unknown King. The Tomb of the Unknown King is located northeast of the city. Your objective is to go to the Tomb of the Unknown King, look for traces of this lost student and return with his ID number. You should be able to find what you're looking for shortly after you go in. The ID number should be written on it. I don't recommend going any further than you have to. You may never make it back alive. Anyway, here's a map for you. Press back while inside the Tomb of the Unknown King to bring it up. Okay. Press U again while the map is displayed to escape from the dungeon. But just remember, your seed rank will go down. Ready to answer, buy a hint for 3,000 Jill, buy a location displayer for 5,000 Jill, talk, have him escort us out of town. No, sehän voisi olla järkevää. Alright, I'll accompany you out. It's quite convenient if you rent a car when you travel outside. En ole pelannut korttia. Niin, aivan joo, ja PS4:lle ei myöskään ilmesty toi Final Fantasy 7. Hetkinen, mun tarvitsee käydä tuolla. Ihan pikku hetki. Niin, mitä mä olin sanomassa, Final Fantasy 7 remakein kakkososa. Mihin suuntaan mä nyt lähden? Vai täältä kun vuokrataan auto? Paljonko se maksaa? Kolme ja puoli... Unohda. Se väki ryöstää mua. Ei käy. Onks tää edes oikea suunta? Ei, kun tää on tietenkin väärä suunta justiinsa. Jep. No niin, mä oon käsittänyt, ettei se kakkososa tuu lainkaan PlayStation 4:lle. Joku sitä ainakin puhuu. Voi piste. Ai. Hetkinen, miten se oli? North East, niinkö?
Eli se olisi niinku tohos, hei ku tonne suuntaan. No niin. Niin, aivan, joo. Niin, kyllähän se kato siirtyy tietenkin pikkuhiljaa siihen, että ilmestyy vaan PlayStation 5:lle. Joo, mä itse aion ostaa kyllä tota PC:lle, mutta tota, juu. Aha, sä oot tullut Lost Kingissa, okei. Tekemässä PS6:sta? Ei kai nyt sentään. Mikä tää juttu on? Niin, kolmososa julkaistaan yksinoikeudella PS6:lle. No se olisi semikova. Kovia bisnesratkaisuja, kovia bisnesratkaisuja. Niin, nimenomaan. Kolme konsolia jokaiselle vaan yksi peli. Joo, ihan hyvä. Saa tässäkin sillä lailla, kun kehittää sitä yhtä GF:ää ja tota, ottaa sillä sen kyvyn, sen No Encounters. Miten se muuten se oli? Se oli toi Diablo. Aina kun me ollaan kehittämässä tätä magia ensin. Enchaf. Mitään magia. Ei mitään magia nyt tässä vaiheessa. Magit sitten myöhemmin. Ja sieltä juostaa kauhuissaan paku. Huusin tää aseita, eli Assassin's Creediin. Joo. Protect. Protect. Tallennetaan peli. Joo. Jaa, niin että siinä oli oikein semmonen. No mä veikkaan, että se sama on. No se on varmaan toi. Onko se toi symboli, mikä tonne tuli? Kun on tommonen tän Gunbladein kuva, mihin tulee toi kieltomerkki päälle. Joo, no en mä tiedä, eikö se mene vähän. Kyllähän sillä tietenkin pystyisi nopeuttaa, mutta ei vitsi. Mutta onko se vähän huijaamista? No kerro vaan. Nyt ensin tietenkin ei ollut muuta mahdollisuutta kuin mennä suoraan, mutta mitäs sitten? Student ID number 95. Oikealle, suoraan oikealle. Eli siis oikealle. Suoraan, toi oli ilmeisesti suoraan oikealle. Näinkö tarkoitit? Yes. Tarkoititko näin? No. Suoraan? Suoraan tästä? Niinkö? Tästä suoraan? Vai oikealle? Oikealle? Sitten suoraan. Seuraavaksi oikealle. Ah! Onks tää Brothers? Mikä tää on? Okei. Ja se pitää vaan voittaa, että sen saa, eikö niin? Joten me aktivoidaan GF:t ja ollaan sillä, että no niin, ei mitään. Hyvin, hyvin pyyhkii.
Ai, vielä saa, okei. Noin. We cool. Ei se tuu kestään tämmöstä runnutusta. Diamond Dust. Niin kaksi kertaa pitää voittaa. Siis, okei. Alright. Isoveli ja pikkuveli. Selvä. 5400. Paljonkohan täällä oli HP:tä? They're pretty strong. Yep. How did you know? Ooh. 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 Okay. Bastards, it ain't over. Till it's over. Noni, mitä sitten tehdään? Käännytään tietenkin ympäri. Eksiä. Koska ei muualle edes pääse. Ja tästä suoraan, koska muualle ei pääse. No niin, mitä sitten? Oikea. Joo. Jatketaan, oho. Jatketaan matkaa. No niin, tästä päästäänkin ihan hyvin pakoon, kun ollaan back attack -tilassa. Back attack. Hetkinen, siis nyt suoraan. Vai tarkoitiko se suoraan toi äskeinen käytävä, mistä ei ollut muuta vaihtoehtoa? Sanois ne uudestaan, onko se nyt suoraan? Nyt oikea. Okei. Okay. Joo, ja nyt suoraan tästä. Pahannäköisiä vastustajia kyllä. En mä tiedä, onko ne pahan, siis pahoja, mutta... Joo. Noin. Sitten. Taas oikea. Okei. Okay. Tää on kyllä hyvä, kun mulla on tämmönen chatti, joka antaa mulle ohjeita. Kiitoksia. Sieltä otetaan vähän floattia. Okei. Okay. Okei. Okay. Ahaa. Sitten lähdetään varmaan takaisinpäin. Ei täällä kai muuta tehtävää. Yes. Joo. Tästä suoraan. Ei tarvitse sanoa muuta kuin nää, missä on käännöksiä. Eli kirjoita vaan oikea suoraan tai vasen, niin se on siinä. Oikeeta reunaa. Eli siis oikee, suoraan, tai niinku, joo. Ja palkka gilahti. Onneksi tässä on pakeneminen suht simppeli, nopeeta. Sitä ei joudu kauaa venaamaan. Okei. Okay. Hetkinen. Pitääks nyt lähteä taas takaisin? Varmaan. Eli seuraanko mä taas lähden niinku oikeelle vai mikäs homman nimi nyt on?
Joo. No niin. Selvä. Eli se koko ajan vaan niinku halataan oikeeta reunaa, niin se johtaa niihin kaikissa ilmansuunnissa oleviin sivuhuoneisiin. Ja täällä viimeisessä sivuhuoneessa sitten ilmeisesti kohdataan se pikkuveli. Ja veikkaan, että sekään ei tule olemaan paha. Mitä? Ei! Miksi? Miksi me ulos päädyttiin? Meidän piti kohdata pikkuveli. Nyt takas. Siis nyt suoraan vaan, okei? Okay. Koko ajan suoraan. Johtaa keskelle sinne. Ai. Ai. Voisin katsoa karttaakin, mutta me ollaan kartturi erikseen. Mulle kerrotaan asioita. Onks toi muuta se koodi just toi 95? Sitäkö se kysyy? Okei, okay, joo. Selvä. Alright. No niin, kuka se siellä? Kuka se siellä? My big bro is with me. Oh, this guy's a major idiot. Yeah, bro. The older brother is so cute. No niin. No niin. Ja ne kovia parantelemaan itteensä. Ei ne kyllä mitään damaa tee. Diamond dust. Let's go. Tipahtiko kerralla? The rest is up to you, bro. The brothers defeated. I will join ya. Hey, come on. Quetzalcoatl learned elemental attack junction. Ifrit learned ammo arath. GF Siren learned GF HP plus 10. GF Diablos learned encounter half. Ja välittömästi kytketään jollekin päälle toi. You are quite the powerful ones to have defeated the two brothers. Thanks to you, I am now free from this cramped stone coffin. However, there is something I have been thinking of for a very long time. Is it really necessary to entomb those traveling to the other world after such a long and tiring journey through life? Okei. Okay. Mielenkiintoista. Sitten lähdetään takaisin. Ei, vaan sitten kytketään tosiaan se junction. Ja ei kun itse asiassa Zellillä oli vaan yksi GF kytkettynä, joten laitetaan sinne, brothers.
Checkataan abilityt. HP plus 20 kelpaa, vaikka se nyt hirveästi tee ole, mutta kyllä jotain. GF, mennäs tsekkaa näitten learni. Summon magic plus 10, GF HP plus 10, boostikin on tietenkin. Boosti tulee nopeasti, kun se on 0-10. Strength junction, SPR junction, defendi, coveri, HP plus 40, sekin aika kova. Nice. Joo. Mikäs Diablolla on? Encounter none. Se helpottaa elämää aika paljonkin. Kellä se oli käytössä? Se oli Squallilla, joten nyt otetaan tuolta Encounter half. Noniin. Toi on jo aika hyvä. Puolet vaan random battleista. Riesana. Riesana. Saaks näin sanoa random battleista, että random battlet on riesa? Oho, kato, nyt mä lähdin takaisinpäin. Hyvä minä. Okei. Saa. Hyvä. Loistavaa. Vai että Irvinen kiväärin varressa. Tämä selvä. Mutta oli siinä kai kuitenkin toi... Tää... Niin on PC:llä, mutta olisihan tässä tää, mutta tää on vähän vedätystä. Tää on vähän cheataamista. Saman tien mä voisin käyttää, kato, guard modea, jonka saa tosta oikeasta napista, tai... Taikka mä voisin käyttää... No tää kolminkertainen nopeus, ne on ihan fine. Se nyt on ihan ok. Niin, mä oon vähän sillain, mä suhtaudun vähän skeptisesti tohon, että tiedätkö sä, että kytkee tolla... Tää on eri juttu, kun juoksennellaan tämmösiä matkoja, niin... Noin. Niin non-encounter, se on just se Diablon kyky. Tai Diabloksen. Kyky, joka on tällä hetkellä kehittymässä, mutta se vaatii 100 AP:tä vielä. Ready to answer. 9. Ei, mitä? Mitä se kysyy? Ei se... No, ei tää nyt mennyt oikein. Enter hundreds. Ei. Blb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 l
Otetaan uusiksi. Hetkinen. Enter once, siis vitonen. Tälläkin, tää merkataan tällä. Enter tens. 9, yes. Enter hundreds, no. Noin. Se olikin mielenkiintoinen tapa muuten merkata tää. Ei puhuta sitten. Erge. Kohta tapahtuu. Selvä.
Taaskaan en muista. I'm gonna go complain. Rinoan huoneeseen. Se God Mode vähän en tykkää. Sitä helposti tulee käytettyä, etenkin jos on kuolemat. Niin, aivan. Mut se... Niin, en tiedä, kyllä mä mieluummin ehkä otan Game Over siinä kohtaa. Joo, mä kuulinkin, että medikillä on migreeni, niin tota... Palaillaan tota... Sitten taas jonkin striimin yhteydessä. Kiitoksia ja hyvä työt. Ja niin, että ei olisi kiusauksena. Juu, morjesta. Tervetuloa. On täällä vielä jonkin aikaa, mutta maksimissaan tunnin ajan. The gateway team will enter the gateway and stand by. The sniper team will stand by at the front of the presidential residence until the ceremony is over. This is where the sniper team will wait, right here, where I am standing. So we are gonna divide into two teams, the sniper team and the gateway team. That's the presidential residence. Once the ceremony ends, a parade for the sorceress will begin. That's when the gate will open. Lay low until then, the parade may be cancelled if there is any commotion. Once the gate opens, the sniper team will move out, with the parade drawing the crowd and the guards' attention. It should be rather easy to move out. The sniper team will head for the roof of the residence. In the corridor by the sorcerer's room, there is a hatch that leads to the clock tower. There's a clock tower there, housing a carousel clock. You'll find the sniper rifle there. Stand by in the clock tower until exactly 20. Uh,
Aivan. Kyllä. After it leaves the gate, the vehicle will turn left. Like this. This way. The parade will circle once around the city along the outer road and return to this space. It will return on this side, then it will turn right and head this way. Here is where the Gateway team comes into play. At exactly 20, the parade will pass under the Gateway. Se on pian ykköslevy läpi, okei. Okay. Eli todennäköisesti tän striimin aikana. Noni. At this point, the Gateway team will operate the console to drop the gates. The sorcerers will be trapped inside the Gateway. At 20:00, the carousel clock will rise out of the roof, carrying the sniper team up as well. There will be no obstruction between the sniper team and the sorcerers. Take the open shot. Kertokaas mulle te, jotka tiedätte tästä, niin millain mun kannattaa varustaa noi tiimit? Kohtaako sniper-tiimi esimerkiksi jonkin bossin? Vai onko pelkästään gateway-tiimi? Tai toisinpäin? Millain mun kannattaa varustautua? Lähinnä toi, mulla on 3 voimakasta GF:ää, jotka mä voin tietenkin tasata 2 tiimin kesken. Se on täysin mahdollista. Mutta miten mun kannattaa toimia? Bang! That is all. Now we wait. You're free to go anywhere. Go check out the city if you wish. Just one thing, stay out of trouble. Who do you think we are? We're not like your daughter. Voimakkaimmat gate-tiimille ja sniper-tiimille heikommat. Mutta kohtaako sniper-tiimi siis bossia? Se on niinku se, mikä kohtaa. Joo, eli vähintään siis yksi niinku voimakas sniper-tiim taistelee EDEA vastaan. Niin taistelujen välillä voi vaihdella vai? Okei. Okay. Selvä. Helppoja on. Noni, selvä. Oh. Ja ikoneita ja muista droota Carbuncle. Miltä niistä saa Carbunclen? Vai siis just tämmöltä, mikä tää oli? Ikon. Okei. Hyvä GF. HP plus tulee. No, ne on aina hyödyllisiä. Mihinkäs tässä nyt sitten tarkoitus mennä, vai palataanko me takaisin sinne kenraalin kartanolle? Tässä sanottiin, että saatte vapaasti tutkia kaupunkia, mutta
Sinne takas. No niin. Joo, niin mä vähän ajattelinkin, mutta ajattelin, että varmistetaan nyt. Sniper and the leader of this operation will form the sniper team. The leader's role is vital. If the plan fails for some reason, or should the sniper miss, the leader must carry out a direct assault against the sorceress. The plan was devised carefully because we intend this to be a covert operation. But our ultimate goal is to eliminate the sorceress, and we must achieve this at all cost. Even if they uncover our identities. Jaha, noni, yes, hyvä työt. So who's going to lead the operation? Fine, I'll leave the rest up to you. The sniper team is decided. Irvin and I will make up the sniper team. The gateway team will be... Instructor Treppe. Siellä on pettynyt. Let us begin. Meillä pitäisi oikeastaan olla ihan hyvin noin asetettu. Squallilla on yksi noista voimakkaista GFistä muutenkin. Ja sitten Selfiellä ja Zellillä on kaksi. Mutta tietenkin voitaisiin ajatella siirtää Quistikselle jotain, että saataisiin ne kyvyt käyttöön. Joten kummaltas me nyt otetaan jompikumpi pois. Otetaan vaikka toi Siren. Missä se on? Tossa. Noin. Jep, hyvältä näyttää. Sitten Junction GF Sirien Magic. Wow. What? Taas onks voimakkaampi? Ei. Selvä. Ja sitten tosiaan ne kyvyt vielä. Abilities. GF Draw. Magic. No, kuulostaa hyvältä. Mikä on move find? Finds hidden save draw points. Sekin kuulostaa aika kätseltä kyllä. Hello darkness, my old friend. Kyllä. Jahas. Oho. Rinoa tuli sieltä vauhdikkaasti. That man. Joo, tässä on ihan, siis ihan erilainen systeemi. Ja Jarska, sitten jos lähdet pelaamaan tätä, niin pidä hahmos mahdollisimman low levelillä, koska viholliset kehittyy sen mukaan, paljonko sä kehität hahmojen tasoa. Siis jos et halua olla täysin pulassa. Tietenkin jos haluat olla täysin pulassa, niin kehitä heti johonkin tasolle 50 kaikki hahmot, niin tulee ainakin haastetta. Joo. Tällainen vaan vinkkinä, että ei kannata. Been there, done that. Muistan, kun joskus tein tämän virheen ja sain pataan ihan 10-0.
Kyllä. Morjesta, Tino. Final Fantasy 8. Kissatappelu, juu. Niin, niin. Ei sitä systeemiä ei kerrota missään. Se on just näin. Sitä ei kerrota missään. Sen vaan niin kuin voi oppia kantapään kautta. Minä vuonna Final Fantasy 8 on tullut? Toi on ihan hyvä kyssäri. Final Fantasy 7 tuli 97 vuonna, eikö tullut? Olisiko tää tullut sitten... Mä veikkaisin 99, mutta voin olla väärässäkin. Muistaaks kukaan? 98. Siis vuoden vaan 7 jälkeen vai? Täällä tulee kahdenlaista. Täällä tulee 98 ja 99 vastauksessa. Eli en... Ihan 100% ei sitten ole vielä. Veikkaan, että mulla kyllä tulee tuonne chattiin toi Wikipedia-artikkeli kopioituna ja liitettynä. 11. helmikuuta 1999. Ei. No, mitä mä yritän? Save. Tällaiseksi mä en otan se tallentaa, mä oon ihan sakas. It's okay. En ole koskaan mitään Final Fantasy pelannut, mitä suosittelet? No siis jos vaan tykkääks retropeleistä ylipäätään, niin siis, tai vanhemmista peleistä, tämmöisistä niin pleikkari. Jos tykkäät pleikkarin peleistä, niin Final Fantasy 7 taikka 9, sitä kanssa paljon, siitä paljon tykätään. Mä en lähtisi tällä Final Fantasy 8 niin liikkeelle. Jos mä saisin valita, Final Fantasy 7. Mitä? Velhoilla nyt vielä tätä. Mitä? Hetkinen, mitä meidän pitää tehdä? Kävellä. Juu. Seiska on huippu. Seiskasta kannattaisi niin kuin lähteä liikkeelle. No, mä aloitin. Seiska oli mun ensimmäinen JRPG. Thundara. Poutun lasagne ja pirkkaolut valmiina. Niin Final Fantasy 8 oli sulla, Hanna-Kaisa. Okei, joo. Okei. The gateway team will wait inside the gate until 20. You can enter through this door. 20:00. The sorcerers will pass through the gateway at exactly... In that instant, lower the gates using the control console located on the top floor and trap her inside the gateway. Niin. Ei, mun mielestä sitä ei kerrota missään. Hetkinen, mihin suuntaan nyt piti lähteä? Oliko se tänne? Juu, seuraillaan kenraalia vai? Oliko tää kenraali? Eikö se ollut kenraali Caraway tai jotain sinne suuntaan? Final Fantasy 10 on kans hyvä. Rakastan sitä kehitysjärjestelmää, Sphere Gridia, se on loistava. Ai, et tiennyt. Okei. Okay. Joo. Siis hetkinen. Niin nyt ette tiennyt vai ette aikanaan tiennyt?
Okei. Mä luulin, että mä oon sanonut sen monta kertaa tässä tän näiden striimien aikana, mutta... Olin tottunut tohon Junction Draw-maailmaan ja olin ihan nöö, kun sitä ei ollut muissa finaaleissa. Mä en kyllä oikeesti jäänyt kaipaamaan. En mä tosta draw-systeemistä hirveästi perustanut. Myöhemmin ymmärsin, että 8 malli ei ole kauhean. Niin, aivan. Sitä on time until you two wait here. Hey, wait up! Niin. Omega Weapon lopussa oli aika kinkkinen tapaus. En tiedä, tullaanko edes vetää. Katsotaan. Kyllä mä sen kerran oon voittanut. Muistan. Hetkinen, mikä homma? Pitääkö tällä nyt mennä tonne sisälle tonne torniin vai? Hyvä, ettei itku tullut. Uskon. En mä pelannut tota vielä yhtään korttia. Kartanoon. Jaha, asia selvä. Niin mennäänkö me nyt siis Rinoa pelastaa vai? Tseko on niinku homman nimi. Selitettiinköhän se taas tässä jossain, mutta olinko mä vaan sillä, että mä vaan skippaan kaiken, en lue mitään. Noniin, taas tosta vähän nopeutusta mukaan. Ei, kun mitä ihmettä? Mistä mä pääsen sinne? Täältäkö? Ei. Tänne? Ei. What? Mihin mun pitää mennä? Viemäri kutsuu. Missä on viemäri? I see no sewers here. Kaaren luokse. Okei. Tänne. Noni. Joo, elikkä nyt kartanoon. Gilahti. Niin sä tarkoitat just Petsu mikä tää on? Omega Weaponia. Kur. Knights of Round. Kyllä. En ole tehnyt Seedexa näitä vielä yhtään.
Jaa, no niin, tallennetaan. Nyt tallennetaan taas tänne toiseen. Noin. Nyt viemäriin. Weapons monthly. Tää kiipeäminen noissa laatikoissa kestää ikuisuuden. Rinoa ei mene viemäriin, vaan boksin kautta ylös katolle. Siis, menikö mä taas johonkin väärään mestaan? Ei oo todellista. Ei oo todellista. Mun kykyni valita väärä suunta on legendaarinen. No just. Hauskaa ja kivaa. Suolainen velho. Hashtag suolainen velho. No niin, no ei ollut turha reissu siinä mielessä, että joo, sieltä tuli se Weapons Month. Such a fun game. Such a fun little game. Okay. Sunnuntai-illan velho-striimi, jossa maistuu suola. Mitäs se Rinoa oikein yrittää? Boom! Idea. Ha, ha, ha.
Lowlives, shameless, filthy wretches. How you celebrate my ascension with such joy. Mama. Knock. Ja sinne viskattiin residentti. I will let you live a fantasy. Would you consider it a final fantasy, perhaps? Lisko. Niin näiltä vasemmalta piti sitten vetää se se GF vai? Ien luudutusleikkaus. Okei. Sel pysäytti melkein junan lyömällä nyrkillä lattiaa. Sä voisit lyödä tuota ovea. En oo mäkään kuullut. Juu, kyllä. Uusi girlfriendi Liskolta. Niin tapahtuu. What? Olisiko täällä joku tietokoneella tai mikä nyt ikinä pöydällä? Hidden switch nimenomaan. Nimenomaan. Missä on Chris Redfield silloin, kun tarvittaisi? Aivan, okei. No hetkinen, olisiko täällä jossain? Ei. Taulussa on vihje. Jaha. Kuppi. Hyllystä lasi. Siis mistä? Aini tuolta. Ja sitten se patsaa. Justiinsa näin. Nimenomaan, no way!
No way! Mulla on ihan sama reaktio kuin Zellillä. Todellakin raskas lasi. Olisiko se nyt sitten tänne? Aa. Okei. Totta. Haa, just ylöspäin, selvä. Dymärin tiesi käy, selvä. Ja mä menin ihan totaalisen vahingossa tosiaan sinne viemäriin. Ihan täysin. Täysin vahingossa. Siellähän se Saferkin on. Safer, mikä äijä. Ja mikä? Thornberry vai? Kaktuarihan on ainakin. Katsotaas nyt vähän tota, kuitenkin. Mites nää junctionit nyt oli? Irvinellä. Ei oo mitään ekuipattuna. Ei toki tarttikaan välttämättä. Kyllä Squall hoitais homman. Mutta tota... Squall. Diablos ja Ifrit. Ifritti, okei, kuulostaa hyvältä, mutta onko meillä abilitynä draw? On. No niin, katsotaas. Juu, kyllä, se otetaan yhä ensimmäisenä. Squallilla. Irvinä toki mitään pysty tekemäänkään muuta kuin hyökkäämään. Ja tietenkin hyökkäämään limitbreakkeillä.
Carbuncle. Acquired Carbuncle. Noniin, sit pistetään homma pörisemään, nimittäin laitetaan ifritti latautumaan. Toivottavasti nää ei parane tulella, muuten mulla on pieni ongelma. Niin, voi kivetä. Niin, aivan, joo, nopeasti päivillä. No jos ei ne parane tulesta. Ei oo esunaa. Pitää luottaa siihen, että ifritti pystyy kerralla potkaseen ne. Ette parane siitä sitten. No niin, muneja tulelle! No niin, muneja tulelle! Oh. No, otatteko te tosta läiskettä? Thunderi! Diablos kehivoir! Diablosta ei oo kehitetty nimekskään! Ai että! Tämähän menee nyt aivan päin mäntyä. Eipä tullut tosiaan tommonen etukäteen mieleenkään, että eräs voi olla immuuni. Mitä mä olin tekemässä? Blitzagalla tota, koska tehdään nyt jotain edes. Niin se oli se Diablos. Okei, no toi tipahti kyllä. Okei. No ehkä tässä on mahdollisuudet. Katsotaan. Blizzaga. Noniin. Ei saa sitä 7. Katsotaan. Oh man. Ei kun Shivaa kato. Se on... Ei mulla oo. Se on junktioituna muulle. 6, 5, 4. No menee semi nopeasti, ei se mitään. It's cool. Renzo Kuken! Noni! Näytä. Näytä todellista voimaa. Okei. Okay. Käytän pitäis riittää. Joo. Phew. Tiukoille meni. Shiva on liitettynä toiselle hahmolle. Ei siinä mitään muuta. Skuallilla kävi aika lähellä kivettyminen, juu. Ah jaa, okei. Onko siinä joku juttu, minkä takia Shiva kannattaisi laittaa Skuallille? Joku. Erityinen juttu. Voi, mutta vaan silloin, kun koko tiimi on kasassa. Eli eihän mä nyt pääse esimerkiksi, kun on pelattu Irvinellä ja Squallilla, niin niiden muiden junctioneihin kai käsiksi. Näin mä ainakin ymmärtäisin. No jaa. No niinpä pääseekin. Okei, no ei sit mitään. Tietenkään sekään ei olisi auttanut tos mitään, eli sitä olisi tehnyt ennen taistelua. Niinku, laittanut ennen taistelua. Mutta. Nyt me parannetaan. Noin. Minkälaisella tiimillä seuraava taistelu tulee? Vai meinasitko, että kohdataanko tällä nyt uusi bossi vai onko seuraava bossi sitten jo tuolla toisella tiimillä? Eli Quistixellä ja
muulla jengillä. Viemäriin takas. Eli voidaan irrottaa Guardian Forcet. Tää on niinku mun kysymykseni. Sen pois. Okei. Okay. What? Luukku pitää mennä, mutta millä mä pääsen alas? Ei alas. Lattialuukusta. Onko täällä jossain semmoinen? Siis tämä tässä vai? Ei tota edes erota. What? Mä oon menettänyt toivoni tähän peliin, hei. Tässä oikeasti kaikki niinku implikoida nämä jutut. No joo, siellä on toi kivääri. Ton mä nyt erotan. Jopa. Tietäjät tietää, todellakin tietäjät tietää, mutta mä en kuulu tietäjiä, mä velho. Tietäjät on sitten taas erikseen, eri poppo. Mä oon suolainen velho. Pystyn tuottamaan suolaa lähes rajattomat määrät tällä hetkellä. Kerrottiin kyllä. Ongelma on se tietenkin, että no, tällä kun mä striimaan, niin mä keskityn todella paljon chattiin. Mut menee osa noista teksteistä ohi. Se on niinku vaan... Niin, siinä oli joo se semmoinen exchange-systeemi. I can't do it. Ottanut oppinsa Solid Snakeiltä. Ennen kuin nouset viemäristä pois, junctionit ryhmä AGF:t. No, eikö tää on nyt se, mistä noustaan pois? Eli siis hetkinen, kumpi on ryhmä A? Auttakaa eksynyttä velhoa.
Mutu tuntumalla. Mulla ei oo aavistustakaan. Ei taidolla, ei tiedolla. Ihan puhtaalla tuurilla. Miksi tää pyörii koko ajan tätä samaa rundia? Tää on sokkelo. Really? Ihan tosi. No niin, oisko siinä? Ei, ei. Oliks tää oikee? Tää on se mistä tultiin. No. Olen palannut takaisin alkupisteeseen. Okei, hei, hei. Huh! Jatkossa jos joku sanoo tän olevan hyvä Final Fantasyn peli. Agree to disagree. Tonne vesipyörälle, tälle vesipyörälle. Siitä ovesta suoraan. Ihan best. No, mä nyt sanon suoraan, että aivan suolesta, mutta... Joo, no joo, mä ymmärrän, jos se menee Tukholman syndrooman piikkiin. Olet päätynyt nuorena Final Fantasy 8. Joo, kyllä, joo. Silloin mä ymmärrän sen, että... Beauty and the Beast-ilmiö. Let's go. Myllystä ylös, joo, mut mihin sitten? Muistaaks joku tän reiti? Takasi ja suoraan ylöspäin. Vasen, eli nyt mennään vasemmalle. Tänne. Tää peli on hirveä. Tää kohta ei oo hirveä, tää peli on hirveä. Mene. Minne? Suoraan ylöspäin vai? Siis mähän sanon nyt ihan lonkalta, että Harry Potter viisasten kivi, Harry Potter salaisuuksien kammio PS1:llä, Suomi dubeilla, paremmat pelit kuin Final Fantasy 8. You heard it first here. Mikä kartta? Just tässä pelissä annettaisikin kartta. Oikeelle. En tiedä, nyt ainakin lähti. Nyt jos mä lähden tosta ainoata reittiin, mitä pääsee, niin se johtaa takas sinne alkupisteeseen. Varmasti tää oli jonkun mielestä ihan loistava ajatus. Mutta tässä pelissä näitä suunnittelukukkasia kyllä on ollut aika sikana.
Tosta yli, tosta ylös. Eipä tässä ole mitään muuta vaihtoehtoa tästä. Kaikki on umpikujiin. Täältäkin pääsee vaan tähän samaan suuntaan. Peli lähti just poistoon. Eston listalle. Unohda, että tämmöstä karmivaa Final Fantasy-peliä ikinä tehtykään. Kyllä. Todellakin lähtee tämmöset romupelit veke mun koneeltani viemästä tilaa. Suolan tuotto, mä tukehdyn kohta tähän suolaani, hei. Vitsi, mä oon juoksui. Hei, nyt mä kytkään ainakin noin. Nyt otetaan noin pois, noin. Ei God Mode. Noin otetaan nyt pois käytöstä, noin pahuksen random battlet. Yksinkertainen reitti, what? What? Nope. Nope. Kaikki maat maailmassa, sinä valitsit suolan, ne on todellakin. Zombie. Ja taas ollaan täällä samalla reitillä. Siinä kun pääset takas siihen, mistä pääsee takas. Se oli äsken, me mentiin jo siitä. Mennään oikealle, mutta kun ei siitä päässyt oikealle. That's the thing. Siis tää on nyt se mesta. Niin mihin mä menen? Oikeelle. Täältä. Kui kunnolla. Aihe kerrallaan. No mennään alkuun. Eipä tässä paljon vielä aikaa haaskattu. Kyynel, mikä Final Fantasy-peli oikeesti. Thank you.
Ihan eri suuntaa. Ihan eri suuntaa. Aivan eri suunnassa. Aivan eri suunnassa. Ei enää olisi voinut olla eri suunnassa enempää. GF:t pois. Niinkö? Siis ei karttureissa vikaa. Selvennetään sen verran. Ei karttureissa vikaa, vaan kenttäsuunnittelussa Squaresoftilta pudonnut pallo. Ainakin tässä kohtaa. Ihan totaalisesti. Ei karttureiden vika, vaan Squaresoftin vika. Selvennetään vielä sen verran. Ettei tule mitään sellaisia niin kuin väärinkäsityksiä. Kyllä, suola. Suolainen velho. Joo, joo. Ei hetkinen, ei tuolta, vaan tietenkin Junctionista. Nyt tulee idea, kun vedät Quistixellä vivun, niin Squall alkaa mättää. Joo, joo, ymmärrän, kyllä. Joo. Kaikki Squallille, Irvinille ja Rinoalle, joo. Magickia vaan. GF draw ja itemi, koska ei magickia oo. Onks täällä abiliteis mitään? Oo. Selvä. No niin, täällä sama juttu. Doomista varmaan hyötyy. Noi. Ja Squallilla olikin jo varmaan kaikki aika lailla valmiina viime kierroksesta. Ei ability, vaan taika. Taika. Noin. Noin. Pahus vieköön. Noin, lopultakin. Doomilla ei tee mitään. Mä en ole edes kokeillut kertaakaan Doomin. Mä en tiedä yhtään, mikä se edes on. Ei aavistustakaan. I have no idea. Mut siis on. Ihan tää viemäri oli ihan järkyttävä mesta. Ihan kauhea. Meinas pilata mulle koko pelin. Ja nyt mennään sinne ihan ylimpään kerrokseen, eiks niin? Todellakin. Hetkinen, ei se ollut vielä Square Enix silloin, eikö se ollut vielä silloin Squaresoftia? Nyt me voidaan kyllä ottaa itse asiassa toi pois. Ei card mode. Noin. Mä en vaan halunnut, että tulee enää niitä random battleja sekoittamaan tuolla viemäreissä. Huhhuh. Mitä? Mikä oli sun moka? What? Niin, se, että Squaresoft. Joo. Sori, mäkin aloin vähän väsyksissä ilmeisesti, kun
hit the switch. Ei enää muista mitä. Ei enää muista, mistä oli puhe. Joo. Mutta kyllä, siitä voimme olla yhtä mieltä varmaan kaikkea, että toi oli ihan hirveä alue, toi viemäri. I always joke like this. I try to act all cool, joke around, but I just can't handle the pressure. Voi vitsi. Just näin. Miks sä teet tämän? Ai, joo. Kyllä. Niin nyt oli siis edeä. Vai oliko sitä ennen vielä jotain? Safer, aha. Toivottavasti Safer ei ole niin vahva kuin mihin mä oikeasti kehitin se melkein 60 tasolle. Se oli ihan hyvä osuma. Nimenomaan. Ei was perfect. Homma oli vaan se, että Sorceress hoiti homman kotiin. No mä mietin vaan, että pitääks vielä tsekkaa, miten tää nyt oli. Junction, mitä me annettiin tälle? Shiva ja Siren, okei, okay, joo, selvä. Mitäs tällä on? Ifritti. Tehdään vielä pieni muutos. Quetzalcoatl. Ifritti jätetään tolle. Mut sitten laitetaan Rinoalle. Toi kuotsakorolla. Okei. No niin. Noista mitään hyötyy kylläkään, mutta tässä vaiheessa kun ei ole taikoja. Mutta Carbuncle, eikö se ole jollain? Rinoalla. Kaikki on käytössä. Mutta siis nyt katsotaan vielä ne. Et mitä niillä on säädetty näitä, mitä ne oppii. T-Mag RF. Elemental Defense Junction. No joo, se kuulostaa ehkä järkevämmältä. Mikä tää on? Refine Lightning Wind Magic from an item. Juu, ei kuulosta niin tärkeältä. Okei, okay, entäs Shivalla? Elemental Defense Junction, Elemental Attack Junction. No joo, joo, ok. Elemental Defense Junction, Mad Rush. Toi Mad Rush oli itse asiassa, se oli hyödyllinen kai. GF, HP, Boosti, Summon Magic, Move Find. Otetaanko Boosti? Joo. Mitäs tällä? Tällä on boosti tulossa. Vai Strength Junction? Kumpi olisi sitten? Ehkä, no Strength Junctionkin on aika hyvä. Otetaanpa se mieluummin. Encounter None on kehittymässä tuolla. Se on tosi jees. Ei tarvitse käyttää tuota vähän puolihuijausta. Carbuncle. Refine Recovery Medicine from an item. HP. Counter. Counter attacks when attacked. Ha. Huh. Ei tässä pelissä. Ei ainakaan tässä vaiheessa. Ehkä lopussa sitten. Joo, ei mitään. Tää näyttää ihan hyvältä. Noni! Katsotaan sitten. Niin, tarvitsee jo Esunaa sitten ja Protective Shelliä Regenia, kun tulee vastaan, niin droata, mutta vähän myöhemmin sitten.
Mä tiedän, että ei näistä nyt vastustettu. Korkeintaan Safer. Mä en tiedä, miten se nyt määräytyy sen leveli. Onko se mun nykyisten hahmojeni tason mukaan? Sit mä voin olla pulassa, jos se on sen perusteella, mitä mä kehitin sitä siellä. Dolletin tehtävässä. Mutta en mä usko, että se on sillä lailla. Let's mennä. Noni. Vähän enää jos siis mitään kikkailla edes. Mä otan tosta saman tien ifritille naamaa ja se riittää. Jaa. Vai niin. Maista vähän helvetin tulta. Homma on yhdellä osumalla klaarattu. Jaa, no ei välttämättä yhdellä osumalla itse asiassa. Paljon sillä on HP:t. No joo, okei. Okay. Kapow! Velokriuma. Tääkin on pelkällä squallella. Ja no niin joo, mä ajattelin, että moido. I have to redeem myself. You shall be redeemed. Noi. Et käytä Rinoa. No totta kai sä käytät sen Rinoa. Älä kuole Rinoa. Puolet HP:stä meni. Joo, se oli siinä. Tietenkin tää saattaa olla jonkin verran kestävä taikoja vastaan, kun se on sorceress, mutta mä en ollut etsin jotain damaa. Lietonniaa. Joo. Okay, sure, why not? On se helppoa silloin, kun power levelaa Dolletissa kaikki alkuperäiset 3 girlfriendiä 100-tasolle. Siis tähän astihan, eiks kaikki bossit, paitsi se pahuksen robottihämähäkki, ja sekin oli vaan se bugas. Se olisi muuten tipahtanut, mut se bugas. Eiks kaikki bossit on tippunut yhdellä? Vai onks joku vaatinut 2 osumaa? GFistä. Minun periaatteessa Brothers. Ei kun sekin meni yhdellä. Ha. Joo. Nyt kaikki nukkumaan. Kuulostaa oikein hyvältä idealta. Me voitais siihen kyllä todellakin lopettaa tää striimi tohon tallennukseen. Oikein paljon